12 vuotta nyt talossa ja 3 vuotta siitä toimitusjohtajana. No Santalan betoni on perustettu 71. Koko yrityksessä on noin 70 henkeä. Liikevaihto tänä vuonna tulee olemaan joku 12 miljoonaa. No täällä tehdään pääasiassa seinäelementtejä ja massiivilaattoja. Tehtaan kapasiteetti on noin 20 pöytää päivässä. No tyypillisimmät asiakkaat on nämä rakennusliikkeet. Sitten on isoja ja pieniä projekteja, on kouluja, päiväkoteja, metroasemia. Oikeastaan nämä asunkerrostalot on meidän päätyötä tällä hetkellä. No missio on toimittaa laadukkaita tuotteita ajallaan työmaalle. No ylpeitä ollaan ainakin Diakonia ammattikorkeakoulu Helsingissä. Siinä oli tosi haastavia sandwich-elementtejä. Elementin paksuus oli parhaimmillaan yli 80 senttiä ja ne oli melkoisia lippoja, jotka kiersivät ikkunaaukkoja. Visio on se, että pystyttäisiin kasvaa ja pysyttäisiin hyvin sen kasvun perusteella vielä niin kuin kiinni siinä itse työssä, että ei kasvettaisi määrättömästi ja rönsyillen. Mennään kovasti ylöspäin taloissa ja sitä mukaan niin kuin kasvaa myöskin tämä elementtituotanto. Työmaat haluaa valmiimpia ja valmiimpia elementtejä, eli pitää ruveta olla ikkunoita paikallaan ja pellityksiä, että, niin kuin, että on valmis julkisivu kerrallaan. Tehtaan layoutti on muodostunut parista tehdaskäynnistä ja sitten meidän tehdaspäällikön visiosta, Elematikin ehdotuksista. Siitä on niin kuin tehty tämmöinen sekoitus sitten, että kiertomuottilinja. Elematik oli aika helppo yhteistyökumppani. Ne ymmärsi, niin kuin, mitä me haluttiin heti aluksi ja ne osasivat niin kuin vastata meidän pyyntöihin aika nopeasti. Koko ajan oltiin tietoisia, että missä mennään ja miten edetään. Tämä tehdastila on hyödynnetty tosi hyvin nyt tällä hetkellä, että siellä on pöytien ja seinien välissä luokkaa kymmeniä millejä enää, kun siirretään noita pöytiä. Se on kuitenkin sitten niin paljon tilaa, että mahdutaan hyvin myöskin tekemään niitä elementtejä. Teknologiaan on kyllä oltu tyytyväisiä. Se on toiminut aika virheettömästi tähän mennessä. Jotain pieniä aloitushankaluuksia oli, mutta siellä oli puolet käyttäjissä vikaa, että ei vielä osattu käyttää. Mutta kuitenkin järjestelmä on niin yksinkertainen, että siihen ei tarvitse paljon koulutusta myöskään. Meillä on vanha tuotannon ohjausjärjestelmä, joka ei enää pystynyt niihin vaatimuksiin, mitä me haluttiin. Ja tämä Elematinkin järjestelmä vaikutti erittäin toimivalta meidän tarpeisiin ainakin. Me päästään paperista oikeastaan eroon tuotannosta, kuljetuksista ja laadunvalvonnasta, että kaikki muuttuu sähköiseen muotoon. No, teknologiatoimittaja valittaessa niin mun mielestä olisi tärkeää huomioida se, että sä pystyt vielä 5-10 vuoden päästä saamaan varaosia sille. Sen pitää olla helppo järjestelmä käyttää. Ja sitten saa vielä olla myöskin vähän järjen järjestelmä, että sitä ei ehkä sitä kevyintä. Että tämä on aika rankka ala, niin täällä saa koneet ja laitteet kyytiä kuitenkin. No, ollaan erittäin tyytyväisiä Elematikin palveluun. Kaikki on toiminut niin kuin on pitänyt ja pyydettäessä on saanut. Että suosittelen Elematikin ja muihin toimintaan.